Blu-ray kaikki. Oltais täällä Slitherion parissa ensimmäistä kertaa. Niin. En oo pelannut. Tai kyllä mä tätä pari kertaa pelasin, mutta mä en oo tässä mikään paras, että niin. Eikä sitten ihmettelkö, jos mä koko ajan tässä kuolen. Eli tässä on siis tarkoitus, mä oon semmonen mato ja mä menen siellä sitten yritän niinku saada niinku, että toisen se madon pää tulee niinku mun kylkeen tai taakse tai niin. Niin edespäin. Joo, nyt mennään suoraan pelaamaan tässä ja juttelemaan tähän alkuun sitten lopussa voidaan jutella, jos halutaan, mutta let's go! Feel me like a Hellcat. Like a Hellcat. Like a Hellcat. Like a hell. Like a Hellcat. Feel me like a Hellcat.
Joo, mutta tää video taisi olla tässä. Toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa myös tilata. Ja niin sanokaa kommenteissa, että tykkäsittekö te tästä Slitheriosta. Haluatteko te lisää, että mä teen tätä. Kannattaa itsekin kokeilla. Tää on niin todella hauska peli. Mä kyllä epäonnistuin tuossa aika. Tai mä en pelannut sitä kuin 3 matsia tai matsia kertaa. Mutta mä yritin niitä silleen niinku tappaa kautta. Tai silleen hienosti. Niin mä vähän feilasin itse. niin. Joo, ei nyt tässä ruveta. Miksi mä sanoisin? Ihan sama. Joo. Niin, sanokaa kommenteissa, että haluatteko tätä lisää. Joo. Se on seuraava video. Moi moi!